hyppynsä, jättänyt kaksi hyppyä myöskin käyttämättä, se kolmas on 7.99. Mikko Kivinen on kilpailun kakkosena, tuloksena 7.77, ja Otto Kilpi ottaa myöskin pituushypyssä mitalin, hän oli jo täällä pika-aidoissa pronssilla, nyt pronssia pituushypyssä tuloksena 7.68, mutta vieläkö löytyy Tommilta sitten, voisiko sanoa se viimeinen rutistus, ja täällä nähtäisiin Leppävaarassa uusi Suomen ennätys. 8.22 kirjataan Suomen ennätys lukemat ja Evilän viimeinen hyppy tässä kilpailussa lähtee näin liikkeelle. Ja siitä sitten viimeinen vinha ponnistus. Noin! Ja hirmuloikka, mutta on yliastuttu. Hirmuloikka, mutta on yliastuttu. Se joka tapauksessa antaa sen kuvan siitä, että Evilä on todella kovassa kunnossa. Se oli sellainen loikka kyllä, että harmin paikka, kun sitä nyt ei sitten päästy mittailemaan. Siellä oli vielä pikkuisen vastatuultakin mukana tässä hypyssä ja oli komea pamaus. Jalat oli pitkällä, mutta kyynärpää oli ollut kyllä takana, että mittauskohtaus oli jonkun verran takana, mutta jalat oli 8.20 ja pitkälti ylikin. Tietysti jonkun verran toi vaha auttaa, kun saa tossun kärjen ylös, niin se lennättää pikkusen paremmin. Joka tapauksessa huikea kilpailu Tommilta, kaksi mitattua sallituissa olosuhteissa, erittäin pitkä hyppy. Erittäin hyvältä näyttää Berliiniä kohta. Kyllä, ja mitä niitä huokailemaan, niitä huokailuja sitten huokaillaan myöhemmin. Tommi Evilä, Tampereen pyrintö 8.19, kauden hienolla kotimaisella kärkituloksella kilpailun voittaja ja Suomen mestari. Ja se on Tommille kaiken kaikkiaan 7. Suomen mestaruus. Mikko Kivinen, Lohtajan veikot viime vuoden 3. ja nyt Kalevan kisojen 2. 7.77. Ja Otto Kilpi ottaa toisen SM-pronssinsa nyt tuloksella pituudessa 7.68. Ja jatketaan sitten ratafinaalilla. Alkamassa on naisten 100 metrin loppukilpailu. Tässä 8 finalistia. Johanna Mannista odoteltiin pitkän tauon jälkeen, loukkaantumisten jälkeen alkuerään. Hän oli ilmoittautunut, mutta ei sitten kuitenkaan lähtenyt kisaan mukaan. Tässä finalistit Jenna Jokela, Nakkilan Vire, rata 1. Hänelläkin loukkaantuminen takana. Pitkä tauko on tekemässä paluuta. Alkuerissä kauden paras 12.02. Sitten Mikkelin kilpaveikkojen Katja Salivaara, kolminkertainen SM-kisojen pronssinainen, on kilpaillut tänä kesänä paljon Ruotsissa, mutta kotimaan radallakin vauhti riitti jälleen kerran loppukilpailuun. Sitten nuori Joensuun Katajan Noora Hämäläinen, alkuerässä ennätys 11.91. Rata 4, Lahden ahkeran Tiina Leppäkoski, joka on tällä kaudella parantanut ennätystään peräti sekunnilla. Juoksi alkuerä voittoon lähes 3 metrin vastatuuleen, puski ajan 12.29. Sekin kertoo siitä, että viime kaudesta vauhti on noussut. Sitten kilpailun ilman muuta suuri voittajasuosikki Pellonponnen Sari Keskitalo. Tämän matkan Suomen mestari viime vuodelta, kakkosella 3 Suomen mestaruutta. Tampereen pyrinnön Anna Heiniö, viime vuoden SM2. Kotikisoissaan ratinassa nelinkertainen Suomen mestaruuskisojen mitalisti. Sitten Viipurin urheilijoiden Jasmin Svola, 11.94 tällä kaudella, ennätys sadasosan parempi. Ja sitten rata 8, yksi nuori urheilija lisää, Porin yleisurheiluun vasta 16-vuotias Noora Lottanen Ziiri, täällä jo pika-aidoissa SM2, ja oli siinä kyllä todella vahva. Toinen lähtöyritys, Sari Keskitalo, juoksun suosikki, ylivoimainen sellainen, oli liian innokas ensimmäisellä, otti vilppilähdön. Ja nyt uusi yritys, 8 naista, ja panoksena siis naisten 100 metrin Suomen mestaruus. Ja nyt taitaa sitten käydä niin, että Anna Heinion osalta homma on ohi. Viime vuoden SM2, ei malta odottaa pyssyn pauketta.
Vilppi lähtö hänelle ja punainen lippu siitä merkiksi. Ja Anna näköjään itsekin tietää, että minä se olin. Näin on yksi mitalisuosikki kilpailusta ulkona. Se on aina kova paikka. Kyllä se on kova paikka. Tässä on toisaalta nyt ennakko ehkä sarjan vahvin, mutta sen jälkeen on erittäin tasainen rintama taistelemaan muista sijoituksista. Ja jokainen tietysti haluaa saada parhaan mahdollisen lähdön ja nyt vaan Anna otti sitten pikkusen liiankin räväkkä. Kolmas lähtöyritys ja nyt seitsemän naisen voimin. Nyt päästään liikkeelle keskellä. Hallitseva Suomen mestari Sari Keskitalo vastaa nuoret haastajat. Ja mitä tekee Katja Salivaara? Aika pitkään kestää ennen kuin Keskitalo tuosta rintamasta irtaantuu, eikä edes kovin pitkälle irtaannut. Juoksee kuitenkin Suomen mestaruuteen. Aika on vaatimaton 11.90. Tosin tässä kohtaa tuulista ei ole tietoa. 0.2 vastaista. Ei olekaan terävä juoksu Keskitalolta, mutta hän uusii kuitenkin Suomen mestaruutensa. Joo, tässä on etusuoralla kyllä ollut jatkuvasti hirveän pieniä tuulilukemia. Totuus on ihan toisenlainen. 11.90 ajalla ei voita, jos ei siellä ole iso vastatuuli. Kyllä nämä muut tytötkin jos hyvin. Hämäläinen ottaa hopeaa ja sieltä sisäradalta Jenna Jokela taitaa nousta pronssille, ja niin kuin onkin. Ja tekee sikäli loistavan paluun pitkän loukkaantumisen jälkeen suoraan mitaleille. Suomen mestaruus Pellonponnen Sari Keskitalolle. Naisten 100 metrin lopputulokset. Sari Keskitalo uusi mestaruutensa viime vuodelta. Joensuun Katajan nuori Noora Hämäläinen hienosti Suomen mestaruus hopeaa. Ja loukkaantumisten jälkeen radalle palannut Jenna Jokela SM-pronssia. Ja sitten mennään miesten vastaavalle matkalle. Miesten 100 loppukilpailu. Ja siinä nyt jos ei mitään muuta mielenkiintoa ole, on se ainakin, että haetaan ihan uutta Suomen mestaria listoille. Tästä ryhmästä kukaan ei ole voittanut 100 Suomen mestaruutta. Tommi Hartonen on voittanut 200 metrin Suomen mestaruuden 4 kertaa. Olkoon siinä sitten vaikkapa pieni panos tähän kilpailuun sen lisäksi, että lähdetään toivottavasti tavoittelemaan myöskin hyviä aikoja. Siinä on Niko Taavitsainen, Viipurin urheilijat, 10.65 tällä kaudella juostu ennätys. Hänen vierellään on Rami Jokinen, Helsingin IFK, 2 vuoden takainen 104 ja 200 metrin 3, 10.61 tällä kaudella. Ja sitten tulee se mielenkiintoinen nimi, Tommi Hartonen, 10.63 alkuerissä. Nelikertainen 200 metrin Suomen mestari on ollut jo Sydneyssä ja Edmontonissa MM-kisoissa ja olympiakisoissa 200 metrin välijäräjuoksussa mukana. Suomen ennätysmies. Sitten rata 4 on tyhjä, Jari Suikka on jäänyt pois. Ja tässä on sitten yksi varmasti suuria suosikkeja, Hannu Hämäläinen, Viipurin urheilijat. 10.48 tämä kauden tilastoaika, tilasto 2, 2 vuoden takainen ja 7 Kalevan kisoissa. Tilasto 1, Jarkko Ruostekivi, Mietoisten Maununpojat, oli välierissä aika vakuuttavan oloinen, 10.42 kauden tilasto 1 tulos, myöskin 2 vuotta sitten Kalevankisojen finaalissa, silloin 5. Tässä on ainoa mitalisti viime vuodelta, hän on Hannu Alihuokuna, Viipurin urheilijat, tämän kauden tilastoaika 10.66. Ja ulkoradalla Timo Salonen, Turun Urheiluliitto, tilasto 3, 10.51. Välierien voittajat Ruostekivi, Hämäläinen ilman muuta suosikkina. Kuinka paljon Tommi Hartonen piti välierissä kynttilää vakanalla ja hommaa piilossa? Se on pieni arvoitus. Sitten vielä niin oudolta, kun se kuulostaakin, Ruostekivellä ei ole edes mitalia 100 metriä. Ja nyt sitten katsotaan, millä tavalla se liekki lähtee lepattamaan. Miesten 100 finaali päättää kisatapahtumat tämän päivän osalta. Taavitsainen, Jokinen, Hartonen, Hämäläinen, Ruostekivi, Alihuokuna, Salonen, miehet 100 metriä. Ja sitten tulisesti liikkeelle. Ruostekivi saa hyvän lähdön. Hartonen tulee kovaa. Ruostekivi johtaa tällä hetkellä selvästi ja meneekö Suomen mestaruuteen. Nyt lähtee Hartonen nousuun, mutta Ruostekivi on täysin ylivoimainen. Ruostekivi voittaa ja sitten seurataan vai. Sieltä tulee. Ruostekivi voittaa, sitten siitä tulee. Onko siinä Hannu Hämäläinen kakkosena? Joka tapauksessa Tommi Hartonen kamppaili kolmansa tilasta, mutta siinä tulee kuitenkin Jarkko Ruostekivi ja hän ottaa ylivoimaisen Suomen mestaruuden. Ja aika 10.48 pieneen myötätuuleen. Eli kyllä tämä Ruostekiven näytöstä oli joka tapauksessa. Eli Ruostekivi tulee loppuun saakka erittäin vakuuttavasti. Tässä vielä kertaalleen ehkä ainoa muutos on se, että hän ei ole lähdössä ihan niin terhakka kuin normaalisti on totuttu näkemään. Tässä vaiheessa vielä näyttää siltä, että Hartonen pystyy sieltä kiihdyttämään, mutta Ruostekiven oikealta puolta
sieltä. Hämäläinen lähtee nousuun ja Hartonen pitää kolmospaikkansa. Ruostekivi voittoon, Hämäläinen kakkoseksi ja Tommi Hartonen tulee sieltä kolmanneksi. Siinä ovat tämän vuoden satasen mitalistit. Joo, ja tämä homma oli ohi 50 mennessä. Jarkko tuli kuin raketti tuolta telineestä. Oli metrin puolitoista Hämäläistä edellä jo 50 kohdalla ja sen jälkeen pystyi kuitenkin pitämään juoksu rentona. Ei pelännyt Hartosen haamua takavasemmalta eikä sitä näkynytkään tässä kisassa. Pikkusen arvotuksessa jää se, että kuitenkin Tommin kilpailemattomuus oli valtavan hyvä alkuerissä. Helposti lasketellen 10-6-3. Sen jälkeen varmasti hermosto aika sekaisin, kisoja on niin vähän alla. Ei ollut ollenkaan välierä eikä ollut finaali sitä Hartosta, mikä alkuerissä nähtiin. Ja tämä tuli tämä homma vähän turhankin helpoksi Jarkolle sitä kautta. Miesten 100 metriä ja voittaja Jarkko Ruostekivi, Mietoisten Maununpojat 10.48. Ensimmäinen Suomen mestaruus ja ensimmäinen SM-mitali myöskin Jarkolle. Hannu Hämäläinen, Viipurin urheilijat, hopeaa tuloksella 10.63 ja pronssia Tommi Hartonen, Helsingin IFK 10.69. Ja tästä sitten vielä hetkeksi tämän päivän yhden tähden Tommi Evilän seuraa. Tänään oli ihan ok meininkiä, tuossa nyt hetki lepäilty, kun oli vähän, että hermosto olisi ylirasitustilassa, niin viikko lepoa ja tässä sitä ollaan, että ei huono ratkaisu, että onneksi tiedettiin, mistä kiikasta osattiin toimia ajoissa. Eli se on ollut tuo nimenomaan ylirasitus nyt riskinä tässä? Hermostolle joo, ikää tulee, on päässyt tasaisesti iskuttaan koko vuoden ja näin, niin hermosto ei oikein palautunut, niin tilanne on ollut onneksi huono, että viikon lepo riitti, niin ei tässä mitään hämminkin. MM-kisojen alkuun 2 viikkoa, mitä tässä nyt tapahtuu? No, ensinnäkin vedetään tietysti henkseli pois, sitä ei saanut sanoa lähetyksestä. Mennään tekemään palauttavat tuohon noin ja vähän lihashuoltoa, syödään hyvin, pari päivää lepoa. Sitten otetaan pieni reenijakso sinne Berliiniin ja taas lepäillään ja sinne sitten taas vähän vielä paremmilla jaloilla kuin tänään. Pituushypyn taso